Kyllä mä uskon, että tämän tota niin, niin stable tämän jälkeen ja sitten sen yhden järven ympäriltä käy kahto, että onko siellä mitään tekemistä. Sitten viimeistään uskon, että päästäänkin jatkamaan main storylineissa, koska ei yhtäkkiä löydy semmoista, mitä pystyisi tekemään. Kyllähän siellä olisi se aivan helekkarin kova haaste, mutta en ajatellut siihen, kun kyhynyttää ja tuhlata 5 tuntia kuitenkaan. Kauan kuin ikinä meniskään, jos viimeisen päälle yrittäisi koko ajan kaikkia mahdollista juosta ja tapella. Habbardo, moi! Just. Bonecracker, Fidget Spinner ja Annapolis. How about no, minä pidän minun omaa purpleia. Tästä mies, joo. Voi vaihtaa sitten ehkä joskus. Upgradeata purpleia. Tääkin ne huutelee, en tiiä. Targets, mitä? Mitä? Why? What is this? Joo, sitä voi käydä lukkeen. Ne on kuollut. Sen minä tiiin. Enempää mun ei tarvitse tietää. Ne on kuollut ne targetit. Ne ei tuu takaisin. Fast travel vaikka tuon. Vähän sen nopeampaa pääsee. Hoodelle! From Hood. Eiku in the Hood. From Hood. Jos jotakin pystyy ottaa. Ei pysty. Oi, että olipa hyvä etuun, että sillä oli Jottelalta tuotu alokikärry. EKS, eikö mitä se oli ennen Kristuksen synty. Mitä hittää? Ei tiedä. Onneksi se ei ole justiis. Joo, no siis pistetään markkeri vaikka please. Sinne ja käydään kahta, että onko siellä yhtään missään mitään. Spawnahan sieltä tulevaisuudesta. En tiedä. Nyt pitää keksiä niin paljon kaikkia minilorea tälle kamelille, että mistä se spawnaa ja miten se spawnaa. Follow that marker. On se fiksu. On se fiksu otus. Haiskahtaa geenimanipuloinnilta, mutta noo... Toivottavasti ei, että se on vaan niin hyvin opetettu, että... Se on autopilotilla toimiva kameli. Tiet loppu, goddammit. Osaatko sä mennä enempää? Nyt kyllä menee väärään suuntaan, annapa kun minä otan ohjelkessa. Tästä muuten tuntuu, tässä menee ihan... aivot solomuun, kun se huomaa, että ei oo tiet. What the fuck do I do with my legs? How does legs work? Jaa, no niin, siinähän ne menee taas, joo. Just no. Hetkinen, oliks tämä missä me käytiin metsästämässä eilen? Jos tämä on se sama, niin sittenhän täällä ei välttämättä oo yhtään mitään. Kait. Joo, tämä on just missä me käytiin metsästämässä eilen. Eihän täällä mitään... bonusjuttuja kyllä ole. Niin justis. Yes, targets. They are targets. Paljonko näitä? 2. Okei. Okay. Okay, jos joku maksaa 2 ja semmosen haluaa samalla kun menettää ääneensä, niin se on mahdollista.
Ei tainnut mikään maksaa kahta. Wow, that's cool! Overpower Mambo! Combo! Holy fuck! Puh, brutal. Hyi saakli, mitä brutal. Joo. Kyllä se taitaa olla Sivan puolesta nyt tässä. Ja siltä ainakin näyttäisi. Eli, mitä se piti tehdä? Quest! Tuo. Lähdetään me tuota hoitamaan sitten. Seuraavana main storylinea etenemään. Voinko me tähän johonkin lähemmäs ehkä fast travel? Can we travel fast? Hell yeah, we can! Päästään ihan viereen. Mene äkkiä! Äkkiä! Tää on hienon näköinen tää animus. Herranjestas. Hyvin, hyvin siistin näköinen. Näyttää, että siinä on niinku yötaivas. Ja sitten tommonen pieni kultainen hehku. Niin häijy, niin siisti. So beautiful. Oi, että kato junttilalta tuotiin tänne. En mä tiedä keneltä muutakaan. What the heck? Mikä markkeri? Niin joo, se on se. Tuohon pois sieltä. Eiku. No! Please no. Hello! Hello you! Moi! Hei! Älä ignora minua. Be sure you are ready before. Yes! I go. Do you want to leave Siva? Siva. Siva, wow. Joo kyllä. Nyt lähdet. Aika siirtyä eteenpäin elämässä. I must leave Siwa. There are others to whom I must deliver justice. Especially the one known as the Snake. Snake? How will you find Snake? Aya has been tracking them in Alexandria. I must find her. She said she would be visiting her cousin at the Great Library. Great Library? And she said if you are coming to tell you one word. Serapis. Serapis? The god that Greeks and Egyptians share. Of course, I see. You do? And by, do something about that beard. No, mutta sinä huivi ees. I already did. Ja siis sehän sille välttämättä tarvi mitään tehdä. What are you on about? Ja mitä vaan. Do something about that beard. First step on kyllä ensi askel. Oh shit! Layla, you need a refill on Cyclosporin. Stat! Mitä? Don't give me this bullshit again. Että me ollaan niinku joku. Don't make me come down there. Layla? What? Layla? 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 Nani? Layla, are you with me? Habibti. Told you not to call me that. Thing is, the fastest way to get your attention is to piss you off. I'm paying attention. Okay, you need to take a break. The Animus is rejecting you. Ugh, I'm fine. No. Yes, but your kidneys aren't. Go add more cyclosporin before they shut down. Yes, Nurse Geary. That's Medical Officer Geary to you. So? How did it go? My mods are holding. Subject's memories are perfectly clear. Yeah? If this doesn't convince Abstergo to give me a place on the Animus Project, nothing will. His name is Bayek of Siwa. The death of his son turned him into a killer. Think you'd be of interest, Abstergo? Don't start. You know, they're not gonna be happy with how he handled this assignment. They know I don't work by the book. Well, this time you lit the book on fire and then stomped on it. Anyway, none of this will
matter if you're comatose. Now go get that cyclosporin. Okay. Just. Action completed. The collab action has been completed. No, hieno. What is this? Joo. Still looking for the cyclosporin? I definitely packed it in the med kit. Joo. Can I, like, do things on my own? Joo. En voi mitään muuta kuin jotain pientä tehdä täällä. Not the cyclosporin. 2cc should do it. Interact, mutta ei ole niinku menua en saanut auki. This is a bit weird. I wish I was there to help. You do a good job looking after me, even from the hotel. And I know how you like your aircon. Okay. Tota, ennen kuin lähettää, mä haluan vähän tietää, että mikä tässä on niinku homman nimi. What is going on here? Come forth by day, and I will guide you home. Who are you talking to? Bayek's mummy. Real chatterbox, that one. Okay. Bayek's mummy. Just. Semmosta. Ihan niinku siinä mumion vieressä ja synkkipudotus kuolemaan. Joo. Itelles. Ootas nyt. Entäpä mitä täällä on? A thing! Damn it, my papers went everywhere! Whoops, anything important? Yeah, the notes on the Animus. No, ole hyvä ja nosta ne siitä. Here's the blueprint for my dialysis system mod. Could have used a bigger fluid chamber. Could have used a bigger piece of tape over your mouth. Whoa, so aggro! Okay. Why? Why you do this? Älä nyt sano, että jokaisen kohdalla pitää jotain jutella. The genetic sequencer blueprint. Never got the creases out. Science stuff. Thank God I don't care. Koska... Mitä? Kuka tämän on tehnyt ja miksi? Joo, okei. Okay. Mennäänpä takaisin siihen hyvään peliin, missä oli mieluista olla. Back we go! Science bubble, oh thank god, I don't care. Hell yes. Äkkiä takaisin. Yes, go! This is so badass. Be careful! This is so cringy. Come on. Joo. Entäpä jos tässä on vielä joku kolmaskin, joka ohjaa tuota ja tutkii sen animuskierrosta, joka tutki Bayekin animus menneisyyttä. Entäpä jos on joku kolmas vielä? Oh wait. Tuleeko cutscene? Plop? Mikä oli tämä plop? Kyllä, että... Okei. Origins! Ei voi! Niinpä olikin. Alexandria is where the snake thrives, and Aya lives. Snake? I must find them both. Snake! It's not over yet! Joo. Onko siellä tulos? Jamu. Kyllä se siltä vähän näyttäisi. Home to my old friend Menehet. He will be in the temple. He always is. Mm-hmm.
Elikkä onko meillä sen suuremmin tieto, että me olemme... Siellä on... Miksi? What is going on? Kuinkahan pitkälle se antaa mun täällä kulkea? Aha! I think I found a spot! Näki joku erittäin iso kaupunki selkeästikin tulossa. Joen varressa. Sama joen varressa. Joo. Niin oliko tämä nyt se... mikä se on? Jamu. This is the Jamu place. Lake Mariotis. Okei. Okay. Uusi paikka. Check with in Jamu. Elikkä Jamu on siis se alueen nimi. Aivan. I get you now. Mikä täällä? Joo. Kuitenkin aika massiivisen kokoinen jälleen tää alue. Me hypättiin yhden ylite. Hattara toi masennukseen ylite hypättiin. Mitä? What the heck? Joo. To catch up with his old friend Menehet. Okay. Menehet, the priest at the temple of Shekmet in Jamu. No. Is it the snake? Joo. Ja sitten tuo erikseen. Joka liittyy vissiinkin joka alueella, olettaisin, että on yksi. Temple, ei? Pitäisikö se vaikka aktivoida se tota niin kaverin morjastamisquesti. Ambush in the temple. Ambush. Joo. Tämä kuulostaa hyvältä. Out of my way. Peasants. Saa kävellä alle jos haluaa ihan vapaasti. En mä kiellä. Oh lord. Sinne meni firman viimeinen purnukka. You fucker you. On jälleen kerran kyllä niin asutun näköistä, kun olleen voi. What? No one can help you. No one at all? No way. Kenellä täällä oli ja mikä hätän? Who said and what? Joku täällä. Onko sinulla kaikki hyvin? Koska side quests. Speak with me. Have you seen my Book of the Dead in your travels, Magi? No. I went all the way to Memphis to buy it. No. How was it lost? Bandits. They came Bandits. From the dunes nearby. Dealing. When the leader saw how I cared for the book, he wrenched it from me. I thought my heart would stop. I can help. I do not fear them. I have been praying for someone like you. That book will unite me with my wife's spirit. There you are, Father. We are going home. But this Magi is helping me. Oh yes? You are going to find his book? If by some miracle you do. Thank you. Huh? Gotcha. Did you hear find the Book of the Dead. Kannattaako? Eihän teillä ole semmoista juttua, minkä voi sillä avata ja siitä tulee sitten semmoset piikit ja sillä saa sen kirja auki. Ja toivottavasti teillä ei ole mitään tämmöstä. I am not Naksuna muumi, mitä kaikkea sanoo. Kuitenkin tämä vanha muumioleffa. Tai vanha. Ei kaikkea vanhin, mutta siis se... kuitenkin... Tämä... Minähän vuonna se nyt tuli. En muista, siitä on niin kauan. Anyways! Joo. Mutta yksi questi kerrallaan tämä aloitettiin, niin tämä on nyt käydään myöskin hoitamassa. Anteeksi, minä menen tästä välistä. Hypos... Mikä?
What did you call it? Mikä se olikaan? Tässä on ihan lähellä toi synkronointi. Ja täällä on myöskin... Papyrus Puzzle. Nice. Joo. Hmm. Synkronointi on niinku... sä tuolla. Kuinka helposti... Sä nyt pääsee kiipeen, pääsetkö sä näitä pitkin? Pääset, okei. Okay. Sä mihin helposti ainakin pääsi tän. Come on, mate. Oh, I'm done, mate. Joo. No tämä ei ollut sillä mitenkään hirmune... what you call it? Come on. Kiipeilypusle. Ah, right there. Come on, please. Otappa sitä kaikki talte. Synkistellä. Vaikka, synkistellään sitten. Ei kuitenkaan missään tummaa taustaa vasta niinku Daredevil tai Batman konsena, mutta kuitenkin synkronointi valmiina. Mitä se meille kertoo tästä alueesta? Kertooko se oikeastaan sen enempää? Weaver? Joku questi jossakin, Hidden Taxi, joo. Okei. No, vähän sen kuitenkin. Ah, niin on se Papyrus Puzzle. Jos se voisi olla jossakin täällä ehkä ylhäällä. Hmm, ei välttämättä. No ja, yksi asia kerralla. Öptytjä. Katoin mitä siellä, no niin. Sopivasti. Pum! Katoamisten. Sopivasti katoamisten punuihin. Things. Lehtiä. Häh? Teilles. Mitä te huuatte? What the fuck are you doing? And why are you doing that? Sä oot kuollu. You fool! En mä en ymmärrä välillä. Tai onneksi minua ei tarvitse. Siinä seisoo yksi tuleessa. Niin? Tuli on kuumaa! You fool! Ihan miten vaan. En kyseenalaista. Bayek, what good fortune! Ubisoft. I thought it would be years before we saw you again. Hail in peace, men ahead. How is your family? Jää tämä huutus. Siis se oli kyllä niin outo skene, mutta tervetuloa, eks? Tervetuloa. And you, is there any news of... None. I forget myself. There are so many things in your life best not spoken of. Forgive me. I see by your garb that you have been promoted. Ah, yes. The High Priest, in his grace, made me his second. And my rank is not the only thing he has changed. You must see the temple. You will give me a tour? Of course, of course. At any moment of your pleasure. Yeah? Ready to see our beautiful temple? Ready to roll. After you, Menahed. Or is it servant of the goddess? Menahed will do for one as good as family. No menepä heti. It's far from the sorry ruin of my last visit. Yamu now plays constant host to ceremonies showing our rustic way of life, which attract many visitors with more gold than sense. Sinulla vähän klitsaa pohkeet läpi tuolta. Se haittaa. How does it sit with your faith? No sinun pohkeet. Ne saa klitsata läpi, jos ne haluaa. Yhtäkkiä pysähdyt ja pääsit kääntyä. Moi. Miksi mä otin huppu pois? En minä ottanut. What is this? Minun huppu ei. My hoodie. Hyvin väsyneen näköinen. Vanquished by a gang of ruffians. Nani? Silence. No! I cannot pass you. Hello, Uncle. You
rituals of my life. Why have you left your mother's side? Pick me up, Uncle Bayek! See now, there's no need to attack a man from behind. We're not numbering him 4-1. Huh? You told us to secure every advantage possible over a dangerous foe. Yes, yes. A dangerous, a foe! Dangerous! Hide well! Älä sano, että piilosleikistä. Voi hyvää jumma. Another one of those. Okei. Okay. Fine. Koska miksipä? I caught you! You found me! I found you! You found me! Tässäkin. Joo, minulla ei ole sentään taikasilmiä, että voisin luntata, että missä näkyy kolmio teidän muksujen pään päällä. Laila, are you following me? You might get lost without me. It's a big temple. It's a big place. Jotenkin osasi arvata siinä vaiheessa, kun tyypit lähtee juoksemaan tehdä piilosta. No fine, ollaan piilosta. Juostaa ympäri ompripitäjiä. Cool. Mitä? Piilosta. Joo, kyllä. Tuo juttu, pysy perässä, kun minä täältä kohta pomppaan. Sitten kun se pyssyykin perässä. No niin. How you do this? Are you going to sleep at our house again? Not this time. Tuppa pois sieltä. You must come down from here. This would be a good place to watch the stars. Ois, only kyllä. Only the priests are permitted here. You know that. Niin? Yes, but I want to see them. Joo, haluat tietysti. Come down now. We can watch stars from the riverbank. Niin? Not this time. Fools. But I hope to pass by and visit your alone. Mother. Linnut. Kahtukaa ne linnut. Oi. Sen voisi tietysti ottaa ehkä Senulla huijata, jos sillä pystyisi niinku kahtomaan, että hei, tuolla nyt on, ja sitten se merkkaisi, että siellä on joku näistä kolmesta, eikö mitään neljästä lapsukaisesta, kaksi vielä puhuttu. Tai jospa ei. Where are your friends? Where are your friends? Not if it's about your father. Speak. Spit it out. Joo. Menikö ne sitten ulkopuolelle tästä? Goodbye. I'm going home, Bayek. I'm hungry. Joo. Ihan vappasta. Saat mennä kotiin ja sitten kun siltä tuntuu. Ambush in the temple, god damn. Mikä nimi laitettu, kun miettii, että mitä tuossa sitten tapahtui. Ambush in the temple, joo. Hieman erilainen ambushi, mitä ensin jäi odottelle. No, ambushi kuitenkin. Oh, sorry, mate. Jos olisin sorry tai kepa ja menisin piiloon, niin minne menisin piiloon? Jos olisin sorry tai kepa. Good question. Good question, mate. Kyllä mä kiivetän huvikseen vähän ylemmäs. Öttytty. Mitä se sano? Sanoiko se tässä jotain? Ei? Okei. Okay. Kahtoin omieni. Mitä? Jännää paikkaa mahdollisimman nurkkaan. Niin? Piilo.
Ah, I get it. I forget this. Jännä paikka.